lähdetään vielä tässä vielä kerran FIFA 21. Ja tänään meillä on paketteina kaksi pakettia, mutta tuo jälleen kerran tuli taas 92 plus Footies Player Pick, muistaakseni sen nimi oli, ja se tosiaan tuli tonne, joka me tullaan kyllä avaamaan tässä videossa, mutta se tulee ihan lopussa. Ja sitten myös tähän noita 82 plus Player Pickejä. Ja mulla on tässä kaksi pakettia tässä nytten, eli Ultimate Pack sekä 25 tonnin paketti. Eli lähdetään vaan katsomaan, mitä täältä oikein tulee. Varsinkin toisellaan 25 tonnin paketti on aika kova, koska siitä tosiaan tulee 30 rareja. Josta kuitenkin varmaan ehkä aika moni on totta semmosia aika turhia rareja, niin ne tulee ainakin hyvin 82 plus player pickeihin, joka on siis hyvä juttu, ja täältä ei kummiskaan tule yhtään mitään. Okei. No, ei voi mitään. Joo, ei ketään erikoista. Ja sitten tosiaan tää 125 tonnin paketti. Tästä toivottavasti tulee jotenkin hyvää, mä toivon todellakin. Lähdetään vaan katsomaan, mitä tää oikein tulee. Ei mitään muuta. Lähdetään katsomaan. Let's katotaan. Ja onko Volkout kenties? Ja kyllähän se on. Ja se on myös Totsi. Ja mikä Totsi se oikein on? Se on Saksaa. LB. Okei, no se on Wagner 89 rating. Että ei siinku erikoinen oo. Mutta no, kyllä tää on ok. Kyllä tää käy. Käy tottakai. Ja sitten vielä alla. Löytyykö mitään erikoista? No. No joo. Ihan semmonen ok. Että ei tää niinku erikoinen kyllä ollu. Kaks Totsia ja Dolberg. Niin ei se kyllä. Ei tää kyllä mikään erikoisin paketti ole, jos näin voi sanoa. Ja joo, eikä mennä vaan, mä menen tekemään näitä player pickejä ja sitten ton 92 plus footies player pickin. Eli tullaan kohta takaisin. Meillä nyt me saatiin tehdyksi 5 82 plus player pickiä, sen jälkeen mennään vielä tää footies player pick. Joten joo, lähdetään vaan avaamaan näitä 82 plus player pickejä, toivotaan jotakin hyvää, mutta no, lähdetään vaan katsomaan, mitä täältä oikein tulee. Noniin. Ekasta player pickissä tulee 85 rating Icardi. Ei ole paras, mutta ei mikään huonoinkaan oikeastaan. Hyvä aloitus, ihan semmonen solid hyvä aloitus. Ja sen jälkeen otetaan vaikka, no, toista valintaa vaan. Tulisiko tänne jotakin erikoista? Ei tuu. Ei tuu 83 rating Perchuwine. Okei, no otan se sitten siitä, ja okei, ekat kaksi ei ollut mitään maailman maagista, mutta no, kyllä ne vielä käy. Otan tällä kertaa tästä keskeltä, koska miksei. Nyt jotakin erikoista, no niin, no, ei tää niinku iso rating on, mutta kyllä mä aina otan tommoset 85. Kyllä Icardi ja Passver on ihan hyvät. Ja otas vielä tämä player pikki vaan suoraan, ja sieltä tulee, okei, sieltä tulee kaksi Totsia, on watchu. Joo, ihan, no jos, ihan semmosia hyviä. Kaksi Itotsia tällä hetkellä saatu. Ja vielä viimeinen tämmönen 82 plus player pick. Täältähän tulee. Okei, noin parha rating näillä pikeillä. Eli Tadic 85, 87 ja 83, 85. Okei, no ei pahat, ei pahimmasta päästä oikeasti, jos totta puhutaan, niin ihan hyvät. Ne otan klubiin ja sitten vielä avataan tää footies player pick nelonen, eli siis vaan se 92 plus player pick. Lähdetään katsomaan, mitä tää oikein tulee. Nyt jotakin hyvää, please. Mä muistin, mitä se aikaisemmassa tuli, mutta katsotaan, mikä täältä tulee. Ei taas. Monesko kerta tää nyt on? Mä oon taas katsoa nopeasti, mikä hinta on näistä isoimman. Katso kuitenkin tuo akun ja on fiksun ottaa. Mä kyllä tiedän, millä mä pistän sen. Se on se isoin ongelma tällä hetkellä tässä. Mutta mä nopeasti käyn katsomaan, mikä se hinta on, koska mulle ei mitään hajua, mikä ton hinta on, koska onko se 200 000? En mä usko, että no, onko tämän akunnan hinnan mä tiedän about, mutta mä katson nyt muiden hinnat. Eikö Richarlison vai mitä sanotaankaan? Harlison. Okei, mä sitä oikein nyt. Joo, kirti. Se on 200k myös. Okei, no se on sama hinta kuin tuo akunia, eiks niin? Akunia. Katsotaan. Se on 215k, että se on kyllä vähän kalliimpi. No joo, kyllä mä otan tämän akunia kumminkin. Joo, tai otanko, no otan akunia. Joo. Siis mikä tää player pick taas on sairaan hyviä, ja taas tulee tää Saklin akunia ongelma. Mä en tiedä, tuun mä pistäisin tapa tässä videossa yhteen jokin SPC:hen. Saatapa pistää. Mä kyllä vaan keksin mihin mä pistäisin sen. Mä voisin periaatteessa pistää sen 88 plus player pickiin, koska no miksei. Se on kumminkin ihan hyvä player pick, mutta me ehkä tehdään tää 88 plus player pick ihan nopeasti tässä livenä, ettei nyt tässä varmaan leikata mitään, koska tää on aika nopeeta hommaa. Eli, koska akunia tosiaan pitää pistää taas, tää on kolmas kerta, kun mä päkärin tuon akunia, niin siis
mitä? Tässä on mitään järkeä enää, mutta 85 reitingillä, jos mä otan Moises ja Wagnerin, niin mä veikkaan, että ne riittää, jos mä otan vaan huonoin reitingin. Sieltä otan vielä Pjanicia sitten ja vielä Icardi, niin sitten ainakin riittää, jos mä otan vielä. Mä vetän teille täällä, mä otan vaan sitä God Commonia loput. Katsotaan, toimiiko se. Vaikka tota ja. Näitä vaan tästä nopeesti. Miksi mä en tiedä olemassa? No en tiedä. Ja joo, 85 reittin, kyllä. Akunia vielä pitää vaikka tohon, niin se nostaa yhdellä. No, sitten toi nostaa kolmella. Toi nostaa yhdellä. Okei, tää on vähän... Ehkä mun pitää vaan leikata tää kohta pois, kun tässä kestää hetken aikaa vielä. Kyllä mä... No, hetkinen, auttaako tää paljon? 3+. Voi herrasta, kun tää on pientä tämmöstä. Muutosta tapahtuu, toi on +1. No, jos mä otan joku topparin tähän. Joku hyvä maa. No, mikä on hyvä maa. No, hetkinen, 7 kemistriä. No, jos mä otan tän RV... Eiks mulla oikeesti oo RVtä? Oikeesti. Jaha, no. R mä sit nopeesti, noin. No, se on joku Carlos Soler. Ei se auttanut yhtään, se kai muu, se vaan huonoti. No voi. No, tullaanko takas, kun mä teen tän loppuun nopeesti. Tullaanko takas? Okei, no niin, nyt voin tosiaan tää playerbrikki tässä nopeesti. Eli se on sitä viimeinen. Eli otan vielä akunin tuohon klubiin ja sitten avataan tää 88 plus playerbrikki vielä tähän loppuun. Eli lähdetään vaan katsomaan, mikä täältä oikein tulee. Sieltähän tulee, nos... Okei, tätä mä en enää pistä. Mut siis mitä? Tässä videossa siis mä en pistä, mut siis... Mitä? Toinen kerta Foden. Ootko nää siis... Tää on toinen kerta Foden, kolmas kerta Akunia. Siis mikä tää mun tuuri on? Äskenkin tuli se Marcos Lorenten uudestaan, siis... Mitä? No en tiedä siis... No joo. Mä lopetan tämän videon sitten tähän, eli mä tuun käyttämään tuon Foden johonkin SPC, ja sitten videolla tulee näkymään sen, mutta mä nyt lopetan tämän videon tähän, eli kiitos kun katsoin virmuskapaisi tykkää sitä, tilata ja kommentoida, ei muuta, nää seuraavien parissa, moikka, moi!